No niin, nyt pitäisi toimia. Mä varmaan jonkun päivityksen yhteydestä tai jonkun nimen äänet kokonaan pois. Joo. Se pitäisi nyt sitten siinä kohtaa, kun mä löydän ne tuolta, tuolta asetuksesta. No niin, nyt tää on. Kyllä mä nyt varmaan kuulun ihan ok. No niin, hyvä. Sä käyt toi ite liian kovaa. Enkö mä? Yes. Toivottavasti. Joo. Joo, no niin. No niin, no niin. Elikkä kauan odotettu Rakettiliiga-liigan kolmas turnaus kautta kierros on nyt lähtemässä käyntiin. Suosio on noussut ihan uusiin sfääreihin. Meillä on tällä kertaa mukana 3v3 turnauksessa 6 joukkuetta. Ja 9 katsojaakin on muuten nyt. Herran vitu jästä, se nyt tulee suorituspaineet. elikkä tilanne on nyt. Tilanne on nyt se, että niinku tästä näytöltä uskomattoman summittelun tuloksena näkyy, niin tässä on tehty esitöinen nyt silleen, että tässä on 3 korioa jaettu pelaajat heti ensi alkuun. Täältä oikeasti yläreunasta näkyy korit, eli on eliittikori, common folk-kori ja niin sanottu nouseva tähtikori. Korien jaotto on mennyt sen mukaan ihan suoraan tämän hetkisen ränkkitilanteen mukaan, ja turnausteknisistä syistä tämä ränkkijakauma on tehnyt nyt jänniä asioita täällä, eli tällä hetkellä eliittikori ensimmäisen ja common folk-korin viimeisen välissä, niin on tuossa on niinku 4 ränkkiä. Ja sitten kun siitä mennään alaspäin tänne nouseva tähtikoriin, niin alkaa näitä eroja näkymään. Et muuten on niinku aika tasapaksua porukkaa, mutta sitten tuolta alhaalta, niin siellä on vähän tuommoista enemmän lottomeininkiä. Mikä ehkä yleisön mielestä voi olla yllättävintä, niin viime turnauksen mestarijoukkueessa pelannut Poro, niin on vasta tuolla nouseva tähtikorin puolessa välissä, että siellä jopa Akatora on mennyt hänen edelleen. Tätä ei oltaisi ehkä ennen turnausta niin uskottu, mutta näin se vaan oikeasti on. Ja näistä 6 joukkueesta, niin 5 joukkuetta arvotaan nyt, eli turnauksen vakioheittopussiroolituksen valinnut Linnut, en nyt ole varma pelaavatko he taas sillä nimellä, niin ovat ilmoittaneet jälleen halukkuutensa pelata yhteisellä kokoonpanolla. Toivon mukaan siellä on leiritys onnistunut nyt hieman paremmin kuin viime kaudella. Sen muista ihan väärin, niin olisiko viime kaudella ollut 5 joukkuetta, jotka pelas kaikki ristiin, niin Linnuille olisiko 1 tai 2 erää mennyt best of kolmosissa. Et siellä on sitten todennäköisesti käyty vähän saunailloissakin läpi tätä, että miten tähän on päädytty. Mutta tosiaan itse tähän arpomiseen kun mennään, niin meikäläinen löysi googlaamalla ensimmäinen random generaattori, mitä löytyi Googlen hausta, niin oli tällainen tämän näköinen upea visuaalisesti. Ja tänne on nyt korit jaettu niin, että täällä on eliittikori vasemmassa laidassa, keskellä on toi common folk ja sitten nouseva tähti tuossa kohtaa. Ja tästä kun painaa randomize, niin se antaa numeron siihen nimen eteen ja pistää noin randomin järjestykseen ja niiden numeroiden mukaan sitten määräytyy tänne nämä joukkueet. Onko sulla hoju jotain hyviä ideoita vielä tähän? Mä nyt toivon, että mun joukkueeseen tulisi toi Akatora nouseva tähti, koska Oho, pistetään tänne. Hojun toive, pistetään tonne muisti. Se on kyllä jännä, tossa ennen turnausta mä pitkä... Mä jotenkin haistan tosta nimestä, että siinä voisi olla potentiaali. Mä en yhtään tiedä, millä taso se nyt pelaa. No joo, se on aina vähän semmonen villikortti. Mä en sitä listaa, niin mä en oikein tiedä. Okei. Mä luulen, että se on varmaan Bronze 3 ehkä. Joo, se on aika lähellä se on sitä, että se todellinen taso on pyörinyt Akatoralla vähän siinä Bronze 3 ja Plat 1 välillä, jossain siinä. Mm. Nyt ollaan ilmeisesti siellä parabeli huippukohdassa tällä hetkellä. Ja nyt on ennen turnausta on vähän pikkulinut laulanut täällä aikaisemmin, jos tästä vähän scrollaa ylöspäin. Niin muistaakseni Akatoralla on pieniä muotoisia tommosia verkko-ongelmia ollut, et ei oo ihan... Tai ainakin olisi selittänyt huonoa pelimenestystä sitten sillä, että kaiken maailman lageista sun muista on kuulunut puhetta. Tässä ollaan maaliverkko-ongelmia. Joo, se on kyllä totta. Mutta joka tapauksessa ennen kuin siellä nyt kukkaa rupeaa hyppimään läpi ruudusta striimin kautta jännityksestä, niin lähdetään liikkeelle. Elikkä... Yksi katsoja lähti hei nyt. Se oli varmaan Akatora, sitä rupesi vituttamaan sen verran. Joka tapauksessa mennään tuosta ensimmäinen kori randomisoidaan nyt. Elikkä. Kuka ensimmäisen kori. Elikkä. Kirjataan tästä heti ylös. Elikkä ykkösjoukkueeseen Sad Panda. Sieltä turnauksen uusi tuttavuus eliittikorin alhaisemman ränkillä ja pisimmällä nimellä. Et voi tulla ihan mitä vaan. Joo.
Seuraavana on Leerde. Tuttu kaveri on näistä ringeistä kuulemma jonkinnäköisiä mestaruksia löytyy väältä. Kuulemma ainakin muistaa omat onnistumisensa. Kyllä, se kirjaa yhdeksi parhaista niin kuin tällaisista pelaajaominaisuuksista tai hyvän muistin omista voitoista. Elikkä siinä olisi ensimmäinen arvonta. Tämähän nyt ei varsinaisesti kerro yhtään mitään vielä, mutta katsotaan siitä heti perään sitten, että ketä saadaan, miten Common Folk tämä kori jakautuu. Mä näen tuossa striimissä vaan vasta 20 sekuntia myöhemmin, kun sä näet. Aivan, sekin on totta. No mut, sä saat elää sit vähän vastaavassa jännityksessä, kun mitä kaikki muutkin. No, randomisoidaan noin tosta valmiiksi. Timo on jo suolainen sitä näistä ensimmäisen randomisoinnin tuloksista. Ai. Tää ilmeisesti ihan hirveesti... Ilmeisesti ei ihan hirveesti saanut tuulta... Tää epätulossa ei nyt miellyttänyt mitään. Ilmeisesti ei saanut hirveesti tuulta alle. Tää mun idea siitä, että chatti olisi täällä diskon puolella, että mäkin olisin samaan aikaan mukana siinä, kun en mahu näytölle enää toi striimi. Mutta ei se mitään, mutta joko sulla alkaa näkymään tää toinen arvonta. No niin, elikkä Anymoose tulee sille Sad Panda laidalle pelaamaan. Anymoose on pelannut viime turnauksessa Kinko, eikö se ollutkin? Oliko? Muistaakseni oli Puitsel ja Anymoose molemmat samassa joukkueessa. Ainakin kertaalleen pelanneet. Silloin turnaus ei jatkunut ihan hirveän pitkälle, mutta kuitenkin ihan sillä lailla vakuuttavia otteita esitellyt. Sitten Leerde saa joukkuekaverikseen Richardin. Henkilökohtaisesti ei ole mitään käryä, millainen pelimies on kyseessä, mutta ainakin... Mistä se on tullut? En tiedä. En tiedä, tuolla se... Löytyykö täältä jotain nouttia? Ei, tuolla on tommonen aika miehekkään näköinen kuva hänellä ainakin diskossa. Rooleja ei ole jaettu. Pistetään tänne heti rooliksi. Niin sanottu... Vaikka uusia pelaajia. Pistetään viimeistelijä tulee olemaan tästä lähin. Eikö se viimeistelijä ollut hei käytös jo? Okei. Ei kun niin, tää Riku itse? Niinpäs onkin. Mä hänen kanssa joskus pelannutkin. Akatora ilmeisesti sieltä pohjakori rupesi heti huutelemaan tänne alareunaan kaikkia hävyttömyyksiä. Tuonne diskon puolelle, että täällä on selkeästi niinku tunnepuolella on lataus kova. Sitten Krahit saa sinne CR:n joukkueeseen. CR:hän pelasi viime turnauksen finaalissa. Menivät puhtaalla pelillä finaaliin Nervousoxin ja ton Hommapapan kanssa samassa joukkueessa. Hommapappa eläköitynyt tästä turnauksesta. Ilmeisesti otti sen verran paljon kaalia se finaalitappio, mutta CR:llä on varmasti vielä näytettävää tähän turnaukseen, kun ei ole sitä kirkkainta palkintoa saatu. Sen jälkeen Nervousox pääsee pelaamaan Tyrannin joukkueeseen. Tyrannihan pelasi myöskin tässä paljon puhutussa finaalijoukkueessa, joka pyyhki Nervolla lattiaa. Nervousoxilla sen finaalisarjan viimeisen ottelun päätettyä, niin oli 2 sekuntia ja mies oli serveriltä ulkona ja 2 tuntia ei saanut mitään yhteyttä. Ilmeisesti sen verran harmitti, niin nyt on hyvä, että on saatu tämmöistä henkistä lujuutta lisää hänen joukkueensa sitten Tyrannin myötä. Sitä paitsi Nervollahan on se Hot Wheels auto, se nopean näkön. Aivan totta. Totta, Nervo on myös välineistöön parostanut nyt tässä off-seasonin aikana. Sieltäkin on mahdollista nousta sitten sitä kautta. Sitten olisi vielä seuraava uusi tuttavuus turnauksessa, eli Crossie. Tulee sinne teikäläisen joukkueeseen. Mimmonen tunnelma on nyt Crossiesta? No, kunhan tulee pelaamaan, ei se muuta. Joo, ainakin mies on onlineissa diskossa, että selkeästi on valmistautunut. Plat 1, niin luotan. Hyvä. Varmaan ihan hyvä. Hyvä, että luottoa löytyy. Se on tärkeää näissä lukee, hommissa. Mut nyt lukee Discordissa, että Crossia 83, eli hän on jo eläkeiässä. Niin se on just iän tuomaa kokemusta. Elämän koulua on käyty sen aikaa, että... Varmaan niin osittain myös valmentaa. On varmasti. Mut viimeisenä, nyt vähän itseäkin on jännittää painaa tätä randomaisnappia tämän viimeisen kerran. Akatora vitosen. Koska... Tai Tartsani. Koska tää on nyt semmonen kori, mikä määrittelee joukkueiden pelitaktiikkaa yllättävänkin pitkälle. Debunaattorista mä oon kuullut, että se voi aiheuttaa vähän semmosia tilanteita siellä joukkueessa. Okei, eli pistetään Stenulle vielä suluissa tilanne nimen perään tonne arvontaan. Ja painetaan tosta ja odotetaan, että striimi saa kiinni siellä striimi saa kiinni, mitä täällä tapahtuu, herra jestas. Jaa, katsotaas. Herra jestas.
Hei, kato, Akatora. Kyllä, kyllä. Teikäläiset pamahti sinne. Pamahti sinne niin sanottu turnauksen heittopussi Akatora. Mutta tota... Joo, sulla on taas poro tuolla ja sitten toi... Tossa onkin jännä joukko, toi Krahitseja ja Tartsa, niin ei varmaan kukaan tunne toisia. Mä luulen. Ja siellä roolituksen kanssa voi tulla ongelmia vastaan, elikkä... Mitä nyt tapahtui, niin Stebunaattori, turnauksen ainoa unranked-statuksella turnauksen tuleva päätyi Sad Panda ja Animuosen kanssa samaan joukkueeseen. Eli Stebunaattori on tällä hetkellä jo vielä kanavallekaan kerennyt liittyä, kun mies on jossain Salossa töissä tai jossain, niin ei ole päässyt vielä tänne, mutta on kuitenkin pelihalut on, löytyy. No henkisesti läsnä. Joo, henkisesti myöskin yllättävän sellainen toisinaan raskas ehkä siellä joukkueen keskinäisissä palavereissa sitten, mutta en nyt osaa sanoa juuta enkä jaata tuohon joukkueeseen. Se riippuu jonkin verran Sad Pandan kantokyvystä, että siellä saattaa olla selkä vääränä lopputurnauksesta, mutta ei nyt mennä asioiden edelle. Seuraava joukkueeseen... Sanoa Akatorallekin, että voisit tulla tänne Turkuun pelaamaan läppäri vaan mukaan. Niin joo, teillähän on sitten oikein kisastudio siellä. Joo, kyllä. Voi heittää oikeasti niin kuin sitten ylävemmat ja muut. Jos Akatoralle ei tule niitä maaliverkko-ongelmia sitten kuitenkin. Sitten Lerde, Richard ja Poro samaan joukkueeseen, eli mestaruusjoukkue pitää kokoonpanostaan Lerde ja Poron ja sitten päättää potkia turnauksessa kieltämättä heikoiten selviytyneen tästä joukkueesta Tyrannin, niin heitetään pois joukkueesta ja otetaan sieltä Richard tilalle. Et Richard pääsee tämmöiseen aika valmiiseen ja kokeneeseen komboon nyt tässä sitten, mutta ei voi vapaamatkustajaksikaan tulla. Et voi odottaa loistavia passeja Luukulle Porolta. Ja varmaan taas semmoista viimeisen pelin semmoista, että se tekee sitten ne tärkeät maalit. Joo, Poro säästelee sinne finaali. Tyranni kiittelee tuolla. No, ei tähän tilanteeseen olisi Tyranni tarvinnut joutua, jos olisi näytöillä pysynyt meidän joukkueessa vielä, mutta tarvittiin valitettavasti uuteen draftiin ja uuteen nousuun. Tuntuu, että miehellä ei nälkä riittänyt enää mestaruuden jälkeen lähteä tavoittelemaan toista. Lähtee Aretsu. Jep. Sitten joukkue 3. Krahit, CR ja Tartsani. Tää on aika villikortti. Tää on todella villikortti. Eli Krahit, en osaa sanoa miehestä mitään muuta kuin, että Platina 3 on ränkki. Eli on sinnekin jollain meriteillä menty. Sitten CR sieltä. CR pelas mun kanssa sen 2v2. Niin muistelinkin. Taito on. Joo. Yhteistyökykyä on. Oho. Nyt on ollut paikalla tarvittavan aikaa. Se on totta. Osannut avata pelin ja painaa nappejakin. Mut CR on kyllä viime turnauksessa ainakin CR kyllä pelasi aika hyvin, et ei siinä heidän hommavappa CR ja Nervosok joukkueessa ei siinä oikeesti ollut kyllä heikkoa lenkkiä, et vaikka CR taisi silloin niin kuin alimmasta korista siihen joukkueeseen tulla, niin siitä huolimatta niin nytkin kuitenkin Platina 1 ränkkiä tuolla keskikorin keskikastia. Et Tartsani tulee vakaalla. Mitä hänen... Suurimpana merittinä ainakin se, että osaa ja kovaa. Kyllä. Ja sitten on oppinut aloitukset. Kyllä. Ja sitten sai ekasta avaamasta laatikosta endo-out. Totta. Ja kuuli eilen, että pelissä on käsijarru, niin sekin voidaan mun mielestä laskea näihin meritteihin. Ei ole vielä käyttänyt ilmassa, mutta maassa on koittanut. Kyllä. Ja on kyllä Tartsani on semmoinen hyvin semmoinen avoin, hyvin ottaa ohjeita vastaan ja pelaa joukkueelle, on semmoinen tiimipelaajatyyppinen. Joo. Ja ainakin sitten juhlii maaleja. Kyllä, ja niin kuin miehen tiiminikin perästäkin lukee suluissa viimeistelijä, niin se on kyllä kovan paikan tulle, niin pystyy maalinteko. Ja maalikameraan pyrkii usein. On erittäin hyvä maalikamerapelaaja. Voi olla, että se ei tee maali, mutta se voi olla kaikissa ottelumaalin kameroissa. Kyllä, varsinkin oman päähän tehdyissä. Sitten harjoittelee kovin endotuuletusta. Kyllä. Sitten seuraava joukko on tämmönen vahvoista persoonista koostuva, eli Tyranni, Nervous Ox ja Buitzel, kaikki semmosia aika äänekkäitä ja röyhkeitä pelaajia tietyllä tavalla. Siellä varmasti tulee miehillä ongelmia tossa kapteenin valinnassa siinä, että kun on liian monta kukkoa tunkiolla. Pitää varmaan tähän väliin taas sanoa, että Tyrannilla on sekä punainen että limevihreä baretti. Toi on kyllä totta. Siellä on käyty erinäköisiä asehaarakoulutuksia. Mitäs muuta noista sitten?
No, Nervous Ox ollut korkealla aina turnauksissa. Tuppaa vähän ali- ja ylipelaamaan samaan aikaan, viehättävä ominaisuus. Sitten Tyranni, maalivahti pelaamisessa, myönnettäköön nyt meidän viime mestaruudesta sen verran, että on maalivahti pelaamisessa on kyllä on aika hyvä. Et niin kauan kuin... Paitsi eilen, mutta niin kauan kuin ei lue tilannetta väärin, niin jos se vaan semmoisessa tilanteessa tai sijoittuu niin, että voi torjunnan saada, niin sen yleensä kanssa sieltä koppaa. Sitten Buitsel. Mä en oo paljon pelannut Buitselinkaan, mutta eilen se teki ainakin maaleja. Pelattiin 3v3. Joo. Kyllä Buitsel tuolla niinku Overwatchin puolella näytöt on ehkä parempi kuin Rocket Leaguein puolella, mutta kyllä se tilaisuuden tulleni yllättää. Sitten viimeinen joukko, eli teikäläisen, eli Hoju, Crossi ja Akatora. Joo. Niinku puhuin tuossa aikaisemmin, tarkoitus ainakin olisi, että Akatorassakin koulitaan tämän turnauksen aikana ihan pätevä pelaaja. Mä en tiedä, onko se jo... Mun mielestä muistaisin, että se olisi ollut aikaisemmilla kausilla hyvä pelaaja, mutta sit, jos se nyt on tuossa alimmassa korissa, niin se voi olla, että se on ehkä... Ei sit ole pysynyt tässä tämän kauden vauhdissa, mutta luotetaan. Ainakin teillä on ainakin turnauksen joukkueista niin korkein ränkki keskiarvo, jos nyt jotain pitää antaa. Mutta toisaalta sitä sitten tasapainottaa se, että teillä on myös Akatora. Se on kyllä pitää ottaa joku tuolta alimmastakin korista. Joo, se on. Mut on kyllä ihan toiveikas. Mut niinku tänne kirjattiin, ei tuu mitään nettiongelma. Niinku tänne kirjattiin, niin Hojun toive. Akatora toteutu. Kyllä nyt vähän herää jonkinnäköinen semmonen sopupeli epäilys tästä. Mut en nyt lähde sitten sen enempää syyttelemään. Niin, toi on mun ylläpitämä sivu, toi random.org. No se vähän kuulosti. Mä ihmettelin, että mikä takia siellä oli sun naamakuva, niin, kun sitä scrollas. Ylhäältä siellä on pelejä, sit siellä on numeroi, listoi ja sit on mun piirustukset. Niin siellä on kaikki, missä oot niinku mukana. Niin, numeroi mä harrastan. Vitostiimi aika OP ja sanoo CR tonne chattiin, mut mun tekis nyt jotenkin mieli sanoa, että CR on semmonen, että jos katsoo viime turnausta ja viime turnauksen ränkkikeskiarvo jakaumaa, niinku joukkueiden välillä, niin olisiko ollut noin 5 ränkkiä korkeammalla keskiarvolla tuo heidän joukkueensa. Tässä tapauksessa kuitenkin ränkkikeskiarvolta samois lokeroissa pyörii lähestulkoon kaikki joukkueet. Että toi nyt on hiukan marginaalisti Hojukrossi ja Akatora on esimerkiksi Tyrannin Nervo Buitselin yläpuolella ehkä niinku yhden ränkin verran. Sitten muilla tasoittaa hiukan noin bottom frackerit tuolla, mutta ei sekään. No, mutta toisaalta se, että jos yksi pelaaja on tosi alhainen ja kaksi on tosi ylhäällä rankissa, niin se voi olla, että se yksi huono pelaaja sitten vaikuttaa tosi paljon enemmän kuin se, että kaikki olisi semmin hyvin. Joo, ja kyllä 2v2-sessa noin rankkierot olisi oikeasti niin kuin aika paljon merkityksellisempi, mutta tässä niin 3v3 tasoittaa sitä niin paljon jo sillä, että siellä on sit niin paljon niin kuin omat pystyy varmistamaan ja siellä on vähän enemmän ruuhkaa kentällä ja tälleen, että ei siellä on niin sanotusti ei ole niin helppoa kellään, niin se tekee siitä sitten siedettävämpää noillekin. Mut sitten olisi vielä toi, sanotaan jotain vielä linnuistakin, eli Pantsi, Kimpo, Tonkero. No en tiedä. Ekana tulee mieleen se, että... On vahva synergia, kun he haluaa pelata. Turnauksesta toiseen. Se on kyllä totta, täytyy se olla... Se on tullut varmaan ennen kaikkea pitämään hauskaa, mä luulen. Joo, ennen kaikkea. Ilmeisesti ovat sitä, että se 90-luvun alun suomalaiset sukupolvet, jotka kasvoi tässä kaikki pelaa mentaliteetissä, että se tärkeintä oli se osallistuminen eikä se pärjääminen, niin ehkä he on sitten sitä kautta löytäneet sitten tiesä tänne. Eipä mitään. Tässä on nyt turnauksen joukkueet on tässä, seuraavaksi on joukkueet, sit valitsee keskuudestaan kapteenit joukkueelle, eli tämän kerran turnauksessa, jotta vältetään sitä, että ei ole kauhean ongelma, kun 6 ihmistä koittaa sopia kaikki keskenään, että milloin pelataan, niin jokainen joukkue valitsee itselleen kapteeni, ja sitten kapteenit keskenään sopii ne otteluaikataulut niin, että kyselee joukkueelta ensin, että mitä aikoja voi ehdottaa, ja sitten sen jälkeen ne kapteenit keskustelee keskenään, jolloin saadaan vähän. Joo, ja oliko se niin, että tähän Discord-kanavaan alle, niin hän kaikille joukkueille oma kanava tai tekstikanava. Mahdollisesti, en ole ihan varma, mutta meillä on ainakin tämä kapteenikanava täällä nyt olemassa, jonne ylennetään sitten nämä kapteenistatukseen päässä. Eli ilmeisesti ensimmäinen kapteenivalinta on jo tehtykin tuolla chatin puolella Hoju on nimetty. Joo, mä voin kapteenoida kyllä. Joo, ja valitaan tosiaan ne muistakin. Ja sitten noin otteluaikataulullisesti muuten, niin turnauksessa on perinteisesti pelattu 1-2 ottelua yleensä per viikko.
Ja otteluaikataulut on määrittynyt sen mukaan, että miten Akatora on tainnut sen nettisivu meille aikaisemmin tehdä. Nyt katsotaan, kuka sen tällä kertaa tekee, mutta joka tapauksessa niin, että suurin piirtein samaa tahtia jokainen joukkue niitä pelejään läpi kävisi. Ja mitäs muuta vielä? Best of 3 on peliformaatti alkusarjassa, ja sitten pudotuspeleissä mennään Best of 5:llä. Yes. Ja pelejä tulee semmonen 1-2 per viikko ehkä. Yes. Ja meikäläinen, jos satun olemaan paikalla, niin voi niitä selostella, se on ihan hauskaa touhua. Yes. Joo. Eiköhän tästä nyt sitten muuta jälkipolville kuin et kovaa ajo. Ja onnekkaita hyppyjä. Niin jo, tosiaan Akatora siis Best of 3 ratkaisee sen voittajan, mutta kaikki kolme erää pelataan sen takia, että löydetään sitten, tai saadaan enemmän eroja noihin sarjataulukosijoituksiin. Jes, ei muuta, se riitti. Kiitoksia Hojulle. Hei vaan. Hei hei.